Radiossa Pekka Viitola, lääkäreitä, Ajonen sekä Ville Varis. Fyysinen valmentaja Jorma Salminen. Jäkylän pallolla päävalmentaja Pasi Rasimus valmentaja Anssi Salmi. Maalivahtivalmentaja Petri Ojanperä huoltoon. Reunanen manageri Ile Rantanen. Minuutin jälkeen A-lohkossa Sudet Kouvola, Malmi Palloseura edelleen maaliton. A-lohkon muutottelu tämän lisäksi paikan ensi kauden aluksi. Ja näissä juniorisarjoissa menee siten, että Divari alkaa keväällä ja parhaat jatkavat myös. Toimimaan.